Siiri, ihan oikeasti, jos sä ajattelitkin sitä, että sä pystyt voittamaan mut sillä tavalla, että tätä menoa, mulla on kohta jo 100 tilaajaa. Eli älä luovuta. Ja se sota on siitä, että kumpi voittaa. En kerro minkä, mutta yhden jutun. Ja mä tuun voittaa sut ihan helposti. Koska mä käytän salaista asetta, josta sulle ei oo paskaakaan hajua. Joten älä yritä, vaan luovuta itse, jos näet tän. Ja kerro mulle jotenkin. Koska mä voitan sut, se ei oo tilaajista eikä videoista. Vaikka sulla olisi yli 100 videoa, niin mä voitan sut silti. Koska mun salainen ase on niin vahva, millä mä saan tuhansia tilaajoita hetkessä. Kun mä vaan lähetän tarpeeksi oikean jutun. Ja et voita mua kauhean helpolla. Nimittäin, jos sä yrität jotain, mä näen heti sun salaisen aseen. Mun salainen ase on niin yllättävä, että kun sä saat tietää sen, sä oot ihan rip. Joten älä yritä, vaan mä voitan sut. Jos yrität voittaa mut, sulla ei oo aavistustakaan, mihin sä oot ryhtynyt. Mä voitan sut vaikka kuinka helposti, kun mä vaan haluun. Ja heti jos sä saat 30 tilaajaa, niin mä käytän mun salasta asetta ja voitan sut. Mä aloitin sen tekemisen jo. Ja lakko on apuna siinä. Ehkä. Niin on myös Escolive ja monia muita. Eli rip sinä. Mä yritän voittaa mua. Ja tilaajat. Jos vedetään 100 tilaajaa ja voidaan Siiri, niin mä lupaan tehdä jonkinlaisen palkinnon teille. Eli voittakaa toi Siiri. Ja Fortin pelaajat, laittakaa Escolive koodi shoppiin. Se auttaa. Escolive tekee lisää videoita. Ja Esko, jos näet, niin sulle saat ihan parasta opettaja. Ja kiitos Siiri. Sä hävit tän sodan. Noi on viimeiset sanat.